Moikka, mun nimi on Petteri. Tämä video kertoo Lauri Törnistä, joka palveli elämänsä aikana 3 eri armeijassa ja osallistui moniin merkittäviin 1900-luvun taisteluihin. Törni on tarkkaampuja Simo Häyhän ohella yksi tunnetuimpia suomalaisia sotilaita. Jos sota-aiheiset videot kiinnostaa sua, niin laita ehdottomasti mun kanava tilaukseen. Pitemmittä puheitta, mennään itse videon pariin. Lauri Allan Törni syntyi Viipurissa 9. päivä toukokuuta 1919. Laurin isä Jalmari Törni toimi Suomen Sokerin pienten rahtialusten kapteenina. Laurin äiti puolestaan oli nimeltään Rosa Maria, jolla oli tämmöinen oma pieni leikepuoti Viipurin kauppahallissa, mutta hän jäi sieltä sitten pois, kun perheeseen alkoi tulla enemmän lapsia. Törni vietti lapsuutensa Viipurissa Hiekan kaupungin osassa talossa, jonka vaunumestari Häglund oli perheelle myynyt. Tuossa 3-kerroksessa talossa oli yhteensä 16 huonetta ja osaa näistä huoneista Törnit myös vuokras eteenpäin. Yksityiskohtana mainittakoon, että yksi vuokraallisista oli olympianyrkkeilijä Sten Suvion veli, joka puolestaan oli tunnetun viihdetaiteilija Aira Samulinin isä. Lauri ei ollut perheen ainoa lapsi ja hänellä oli 2 nuorempaa sisarusta. Salme Kyllikki syntyi vuonna 1920 ja Kaija Iiris vuonna 1922. Lauri ei kuitenkaan ollut Törnien perheen ensimmäinen lapsi. Perheen esikoispoika Unto oli kuollut Isorokkoon jo vuonna 1918. Luonteeltaan Lauri Törni oli eläinrakas ja tämmönen aika vilkas luonne, niin kuin monet muutkin pikkupojat. Tämmöinen vilkas luonne ja villeys kuitenkin sitten laantui iän myötä. Itsepäisyys ja periksi antamattomuus kuitenkin säilyivät ja nämä asiat tulee useasti esiin tällä videolla. Kansakoulun, joka oli muuten muuttunut pakolliseksi vuonna 1921 jälkeen, Lauri kävi 2 luokkaa Viipurin reaale- eli oppikoulua ja vuoden kauppakoulua. Loma-aikoina Lauri työskenteli Stark Johannin rautakaupassa. Voidaan ihan hyvällä omallatunnolla sanoa, että opiskelukoulussa ei varsinaisesti ollut se nuoren Lauri Törnin juttu. Itsenäisen Suomen alkutaival ei ollut helppo. Ensimmäinen maailmansota ja Venäjällä tapahtunut vallankumous lisäsivät työttömyyttä, ruokapulaa ja hintojen nousua myös Suomessa. Samalla yhteiskunta alkoi jakaantua selkeästi kahtia. Suomessa järjestettiin yhä enenemissä määrin mielenosoituksia ja lakkoja. Tämän lisäksi maassa oli edelleen 1000 venäläissotilaita. Tämä kaikki huoletti Suomen porvaristoa ja järjestyksen ylläpitämiseksi erilaiset ryhmät alkoivat perustaa omia joukkojaan. Näin syntyi porvariston suojeluskunnat ja työväestön punakaartit. Kasvatus Laurin perheessä oli todella isänmaallista. Isä Jalmari oli Suomen sisällissodassa joutunut punaisten pidettämäksikin, vaikka ei suoranaisesti noihin sodan taisteluihin osallistunutkaan. Tähän taustaan peilaten ei ole siis ihme, että Lauri päätyi Viipurin suojeluskuntapoikiin. Aluepäällikkö ja kapteeni Erich Arnickenin suojeluskunnassa Laurille ja muille pojille annettiin sotilaskoulutuksen lisäksi urheilu- ja liikuntakasvatusta. Vaikka suojeluskunnilla on totta kai vahva yhteys myös politiikkaan, niin Lauria tämä politiikka ei juurikaan kiinnostunut, eikä hän siitä ihan hirveästi myöskään ymmärtänyt. Hypätään seuraavaksi ajassa hieman eteenpäin ja 1930-luvun loppupuolelle. Törni pääsi 3. päivä syyskuuta 1938 suorittamaan vapaaehtoisena asevelvollisuutta jääkäripataljoona 4. Sakkolan Kiviniemeen Karjalan kannakselle. Sotilasvalansa Törni vannoi 8. päivä lokakuuta. Törni päätyi aliupseerikouluun ja suoriutui tehtävistä ansiokkaasti. Hän oli myös mestariampuja. Syksyllä 1939 Suomessa elettiin melkoisen kireitä aikoja. Hitler ja Stalin olivat hämmästyttäneet maailmaa solmimalla keskenään hyökkäämättömyyssopimuksen ja Neuvostoliitto esitti Suomelle ankaria aluevaatimuksia. Törnin varusmiesaika jääkäripataljoona 4. päättyi virallisesti 16. päivä marraskuuta 1939. Tilanne Suomen ja Neuvostoliiton välillä oli kuitenkin niin kireä, että Törni joutui astumaan uudelleen palvelukseen heti seuraavana päivänä. Jos joku muuten nyt miettii näitä aikoja, niin tuohon aikaan asepalvelus oli vähän pitempi kuin tänä päivänä, eli 440 vuorokautta. Puna-armeijan tykistö avasi tulen Karjalan kannaksella 30. päivä marraskuuta kello 6.50 aamulla ja ylitti Suomen rajan.
Jos muuten talvisodan tapahtumat kiinnostaa enemmän, niin mä oon tehnyt niistä myös aikaisemmin videon. Lisäksi mun kanavalta löytyy video legendaarisimmasta tarkka-ampuja Simo Häyhästä. Molempiin videoihin on linkki tuolla kuvauskentässä. Talvisodassa Törni palveli everstiluutnantti Martti S. Nurmen jääkäripataljoona nelosessa, jota sanottiin hiipiäksi. Jääkäripataljoona 4 siirrettiin Laatokan pohjoisrannalle 13. divisioonan alueelle hyökkääväksi yksiköksi. No tämän jääkäripataljoona 4 alkuvaiheet talvisodassa oli erityisen hankalat. Erityisesti raskaita miehistötappioita tuli tammikuussa 1940 taisteluissa. Myös pataljoonan komentaja oli menehtynyt sodan ensimetreillä. Samoin myös seuraava komentaja haavoittui ja kuoli sitten vammoihinsa. Uudeksi komentajaksi määrättiin tuolloin majurina oleva Matti Aarnio, jota sitten myöhemmin kutsuttiin nimellä Mottimatti. Kuten jo varusmies aikana, niin myös talvisodassa Törni menestyi erittäin hyvin. Tammikuun lopulla taisteltiin Koivuselän maastoa hallitsevan Pukitsan mäen omistuksesta. Puna-armeija oli saarrettu Rykmentin ja Kitelän motteihin. Neuvostosotilaiden linjojen takaa lähestyi myös jääkärikapteeni Arttu Nikulan pataljoona, jonka peiten nimenä oli Seinäluk. No nyt sitten jääkäripataljoona 4, missä Törni oli ja Seinälukin välille piti muodostaa yhteys. Majuri Aarnio etsi vapaaehtoista aliupseeria ton yhteyspartion johtajaksi. No hänelle ilmoittautui kukas muukaan kuin Lauri Törni. Yön pimeydessä Törni selvitti vihollisen asemat ja saapui Seinälukin tukikohtaan ilman, että edes omat vartiomiehetkään huomasivat saapumista. Kapteeni Arttu Nikula oli tästä hyvin vakuuttunut. Tämän jälkeen Törni palasi partioineen takaisin jalkaväkirykmentti 4 ja ilmoitti sekä puna-armeijan että Arttu Nikulan seinälukkipataljoonan sijainnin. Neuvostoliittolaisille Törnin ansioitunut suoritus ei tiennyt hyvää ja pian tykistö tuli moukaroi vihollisen asemia. Seuraavana iltana suomalaiset sotilaat sitten komennettiin hyökkäykseen venäläisten asemiin. Törnin taidoista vakuuttunut eversti luutnantti komensi Törnin harhautuspartion johtajaksi. Näiden taistelun jälkeen Törnillä oli edessään reserviupseerikoulu eli RUK. Ennen tätä Törni oli määrätty ruotsinkielisen erillisen pataljoonan 18 komppanian päälliköksi Länsi-Lemetin motin valtauksen yhteydessä. Tähän mennessä Lemetin motti oli yritetty vallata jo useita kertoja, kuitenkaan ilman tulosta. Nytkään ei odotettu, että toi vähän vanhemmista miehistä koostunut komppania onnistuisi tämän motin valtaamisessa. Törni sai kuitenkin aikaan ihmeitä ja motti vallattiin ja vihollinen tuhottiin. Törni oli vielä silloin rukissa, kun talvisota päättyi 13. päivä maaliskuuta 1940. Hänen huikeat suoritukset oli jäänyt kuitenkin jo sotilaskirjeenvaihtajien kuvaajien mieliin ja tämmöinen tietynlainen maine ja legenda alkoi muodostua. Raportoitiin, kuinka Törni oli lyhyessä ajassa aiheuttanut kaaoksen ja suoranaisen sekasorron venäläisten puolustusasemissa. Rukin jälkeen Törni komennettiin jalkaväkirykmentti 12, jossa hänet ylennettiin Vänrikiksi. Törni jäi myös välirauhan aikaan armeijan palvelukseen joukkueen johtajan vakanssilla. Koska välirauhan aikana Viipuri menetettiin Neuvostoliitolle, niin se oli Törnille tämmöinen kova henkilökohtainen takaisku ja hänestä tulikin todellinen kommunismin vihaaja. Saksan ja Suomen välit lähentyi ton välirauhan aikana. Suomi oli ottanut Saksalta aseapua ja vastineeksi tästä lähetti keväällä 1941 pataljoonan verran miehiä taistelemaan ja saamaan koulutusta SS-divisioona Vikingin riveihin. Myös Törni läpäisi nämä karsinnat ja matkasi Saksaan. Hän ei puhunut sanaakaan saksaa eikä paikalla olleiden mukaan myöskään arvostanut ihan hirveästi saksalaistyyppistä ylenmääräistä turhaa pokkuroimista. Suomalaisten joukoissa oli myös ihan liikaa upseereita ja moni halusikin palata takaisin Suomeen. Joka tapauksessa kaikki Saksaan värväytyneet suomalaisupseerit saivat Saksassa vastaavan upseerin arvot kuin Suomen armeijassa. Törnissä tuli 18. päivä kesäkuuta 1941 alkaen SS-joukoissa Untersturmführer, mikä vastasi Suomessa Vänrikkiä. Ja myös Lauri Törnin palasi takas Suomeen. Hänestä tehtiin melko pian brittiläisen Vickers kevytpanssarivaunuista muodostetun panssarivaunujoukkueen johtaja. Törnin panssarivaunut eteni menestyksekkäästi Petroskoihin ja Petroskoin valtaus oli jatkosodan hyökkäysajan yksi tärkeimmistä saavutuksista. Kaupungin valtaamisen jälkeen Suomen asettaman alueen miehityshallinto käytti kaupungista nimeä Äänislinna. Jatkosodastakin löytyy 2 videoa mun kanavalta, jos nämä tapahtumat kiinnostaa sua enemmän.
Petros Koisto Törnin johtamat panssarivaunut etenivät kohti Äänisjärven pohjoispäätä, jossa sijaitsi Karhumäen kaupunki. Siellä suomalaisten hyökkäys pysähtyi lopulta joulukuussa 1941. Tammikuun 23. päivä 1942 Törni sai siirron jalkaväkirykmentti 56. Tuon rykmentin komentajana oli jo Törnille talvisodasta tuttu mies eli Motti Aarnio. Maaliskuussa Törnille kuitenkin sattui pieni haaveri ja hän hiihti lumipyrystä vihollislinjojen takana putkimiinan laukaisimeen. Tämän jälkeen Törni kuljetettiinkin sitten Ahkiolla takaisin suomalaisten puolelle. Sotasairaalassa lääkärit oli melko kauhuissaan ja miettikin jopa sitä, että pitäisikö Törnin jalka amputoida. No näin ei kuitenkaan onneksi tehty ja Törni kuntoutui nopeasti. Kävipä niinkin, että kun juhannuksen jälkeen Törni ei ollut palannut sairaslomaltaan ja miestä alettiin etsiä, niin selvisi, että Törni oli ollut etulinjan taistelussa jo pidemmän aikaa. Joulukuun 3. päivänä perustettiin virallisesti Törnin jääkärikomppania eli osasto Törni. Luutnantiksi ylennyt Lauri Törni nimitettiin Mannerheim-ristin ritariksi numero 144 7. päivä heinäkuuta 1944. Ennen jatkosodan päättymistä Törni ehdittiin ylentää myös kapteeniksi. Hän olisi halunnut lähteä vielä mukaan Lapin sotaan, mutta koska osasto Törni oli kokenut niin suuria miestappioita, niin tuolla osastolla ei ollut enää sotaan asiaa. Lopulta Törni vapautettiin Suomen armeijan palveluksesta 3. päivä marraskuuta 1944. Ennen kuin mennään Törnin sotilasuralla eteenpäin, niin on ehkä hyvä mainita muutaman sananen siitä, millainen mies oikein oli kyseessä. Törnin elämänkerran kirjoittavat mainitsevat, että Törnin persoonasta on vaikea saada syvällistä kuvaa, koska hän ei ollut puhelias eikä harrastanut kirjeiden tai päiväkirjan kirjoittamista. Kyseessä oli siis perisuomalainen toiminnan mies. Törni ei myöskään niin sanotusti sylkenyt kuppiin. Sodassa lähetit olivat hänen luottomiehiä, joiden kanssa Törni lähti kalaan, kun operaatioiden välillä oli vapaata aikaa. Tämmöisillä muutaman päivän kala- ja ryyppyreissulla varmasti paljastui Törnistä semmoisia asioita, mitä ei ole sitten koskaan kirjoitettu mihinkään. Se kuitenkin tiedetään, että kun Törni käytti alkoholia, niin hän hermostui hyvin nopeasti pienestäkin vinoilusta ja oli heti ensimmäisenä nyrkit pystyssä. Vaikka Lauri Törni oli ansioitunut taistelija, niin kaikki ei pitänyt hänen johtamistyylistään. Tästä ehkä kuuluisin esimerkki on presidentti Mauno Koivisto, joka taisteli Törnin komppaniassa. Koivisto on todennut, että Törni ei oikeastaan johtanut millään tavalla. Hän ei puhunut eikä selittänyt, vaan piti kulloisenkin operaation tiedot vain visusti itsellään. On arveltu, että tämä olisi johtunut siitä, että Törni oli varuillaan vihollisen takia. Jos joku Törnin alainen olisi joutunut esimerkiksi sotavangiksi, niin hän olisi saattanut paljastaa hyvin kaikki komppanian tiedot. Lauri Törni tiesi, että fyysinen kunto oli armeijassa erittäin tärkeässä roolissa. Jotkut onkin pitäneet Törnin sissien koulutusta jopa epäinhimillisenä. Hiihtoharjoitukset oli semmoiset 30-40 kilometriä umpihangessa siten, että repussa oli 6 tiiliskiveä. Toinen vaihtoehto oli sitten pyöräillä pitkin metsiä useita vuorokausia ilman kunnollista unta. Joissain yhteyksissä Törniä on verrattu myös Tuntemattomassa sotilaassa esiintyneeseen Rokkaan. Aika merkittävänä erona tosin on se, että Rokkahan ei halunnut olla johtaja. Heitä yhdisti kuitenkin se seikka, että kumpikaan ei voinut tämmöistä pokkurointia sietää, mitä armeijassa kovin paljon harrastetaan. Mainitaan nyt vielä se, että Rokan tämmöinen suora esikuva oli Viljan Pylkäs, joka oli karjalainen pientilallinen. Vaikka Törni ei päässytkään osallistumaan Lapin sotaan, niin veri veti kuitenkin rintamalle. Sodan jälkeen osa suomalaisista upseereista organisoi asekätkennän siltä varalta, että Neuvostoliitto yrittäisi miehittää Suomen. Törni lähti tammikuussa 1945 sukellusveneen mukana Saksaan. Tarkoituksena hänellä oli saada koulutusta, jonka avulla hän sitten pystyisi taistelemaan tämmöisiä mahdollisia miehittäjiä vastaan. Kuitenkin Saksassa ehdotettiin Törnille paluuta Suomeen Norjan kautta. Tehtävänä Törnillä olisi tämän jälkeen ollut toimiminen vakoajana ja tämmöisten erilaisten sapotaasien tekeminen. Törni ei kuitenkaan tähän hommaan halunnut ryhtyä ja päätyikin sitten Saksan armeijan asepuvussa toisen maailmansodan pyörteisiin. Hän sai komennettavakseen 200-300 miehen merijalkaväen osaston. Saksan armeijassa Törni ehti johtaa joukkojaan vain parin viikon ajan. Hagenaun lentokentän läheisyydessä Törnin joukot taisteli neuvostosotilaiden piirittäminä. Lopulta Törni
Törni miehineen selvisi ulos tästä piiritystilanteesta ja useat heistä antautui amerikkalaisille. Tämän jälkeen Törni luovutettiin brittijoukoille ja passitettiin Oldenburgin vankileirille. Törni tarjosi itteensä liittoutuneiden joukkoihin. Suomi ja Englanti oli kuitenkin tuossa vaiheessa vielä sotatilassa, joten tämä homma ei edennyt mihinkään. Toi vankileiri ei ollut mitenkään kauhean erityisesti vartioitu ja niinpä Törni ystävineen yksinkertaisesti käveli sieltä ulos. Tämän jälkeen oli edessä paluu Suomeen väärien henkilötietojen turvin. Suomessa ei Lapin sodan jälkeen suhtauduttu kovinkaan myötämielisesti Saksaan eikä veljeilyä saksalaisten kanssa suvaittu. Suomen palattuaan Törni ehti työskennellä jonkun aikaa tämmöisessä sähköliikkeessä. Hän kuitenkin joutui poliisin varjostuksen kohteeksi, kunnes 12. päivä huhtikuuta 1946 Törni pidätettiin. Seuraavana vuonna 1947 hän sai tuomion maanpetoksesta. Rangaistus oli 6 vuotta kuritushuonetta. Kyseessä oli minimirangaistus, mitä maanpetoksesta voi saada. Törni ei kauaa vangittuna viihtynyt ja heinäkuussa 1947 hän pääsi pakenemaan vartijan avustamana Turun läänin vankilasta. Pakomatka oli kuitenkin melko lyhyt ja Törni jäi kiinni Oulussa 31. päivä heinäkuuta. Törni vapautui 1948 koeajalle. Tämä johtui siitä, että presidentti Paasikivi armahti hänet ehdonalaiseen vapauteen. Vapautumisensa jälkeen Lauri Törni ei edelleenkään ollut kiinnostunut tekemään oikein mitään muuta töitä kuin sotilaan töitä. Niinpä hän matkusti Ruotsiin. Törni sai yhdessä ystävänsä Holger Pitkäsen kanssa majapaikan Greivitär Vera von Essenin luota Skokslosterin linnasta. Toi Greivitär oli tunnettu siitä, että hän oli jo aikaisemminkin majoittanut suomalaisia sotilaita, jotka oli sitten syystä tai toisesta siirtynyt Ruotsiin. Tämän jälkeen Törni tutustui naiseen nimeltä Maria Kops ja muutti hänen perheensä luokse asumaan. Lauri ja Maria kihlautuivat 1. päivä tammikuuta 1950. Maaliskuussa Törni oli kuitenkin jo laivassa matkalla Venezuelaan päämääränä jenkit ja jenkkien armeija. Venezuelassa Törni pestautui norjalaiseen alukseen ja syyskuussa 1950 hän hyppäsi laivasta yöllä Mobilen kaupungin edustalla ja kirjaimellisesti ui Amerikkaan. Tämän jälkeen Törni matkusti New Yorkiin, missä sitten työskenteli tämmöisissä erinäisissä hanttihommissa. Armeijaa nimittäin ei ollut heti mitään asiaa, koska mitenkään laillisesti Lauri Törni ei Yhdysvaltoihin ollut tullut. Lopulta viralliset paperit tuli kouraan ja Törni pääsi niin sanotusti tositoimiin. Jätettyään kansalaisanomuksensa Yhdysvaltoihin Törni värväytyi 28. päivä tammikuuta 1954 Yhdysvaltain armeijaan. Uransa jenkkiarmeijassa Törni aloitti tietysti alokkaana. Hän menestyi hyvin ja hänen hyvät taistelutaitonsa noteerattiin. Hän suoritti tuolla jenkeissä muun muassa vuoristokiipeilyn ja laskuvarjohyppykurssit. Herra Törni halusi varmaan myös tietyllä tapaa vahvistaa suhdettaan Yhdysvaltoihin, joten nimi meni vaihtoon. Heinäkuun 26. päivä 1955 Törnissä tuli Yhdysvaltojen kansalainen ja nimekseen hän otti Larry Thorne. Alokaskauden jälkeen Larry Thorne palveli 11. maahanlaskudivisioonassa Saksassa. Eräs merkittävä operaatio hänen kohdalleen sattui tammikuussa 1962. Tuolloin Yhdysvaltain armeijan tiedustelukone oli syöksynyt maahan Iranin luoteisosassa Zagros-vuoristossa. Törni sai tehtäväkseen yhdessä Herbert Y. Chandlerin kanssa miehineen hakea menehtyneet sotilaat ja koneessa ollut tärkeä materiaali tuolta vuoristosta. Homma onnistui ja Larry Thornen maine Yhdysvalloissa menestyneenä sotilaana kasvoi. 1950-luvulla oli jo kylmä sota käynnissä. Jenkit oli vuodesta 1950 asti rahoittanut Ranskan siirtomaahallinnon ja myöhemmin Etelä-Vietnamin hallituksen taistelua kommunistikapinoita vastaan. Varsinainen Vietnamin sota alkoi 1955 ja käytiin Pohjois- ja Etelä-Vietnamin valtioiden sekä kummankin osapuolen kansainvälisten liittolaisten välillä. Yhdysvaltojen tuki Etelä-Vietnamille kasvoi koko ajan ja pien jenkit olikin ihan korviaan myöten sodassa. Vuoden vaihteessa 1963-64 Larry Thornen A-734 erillisosastoksi nimetty ryhmä oli valmis ensimmäiselle 6 kuukautta kestävälle Vietnamin komennukselle. Tämä 6 kuukautta ei jäänyt Larry Thornen ainoaksi vierailuksi Vietnamiin. Hän palasi erikoisjoukkueen kapteenina uudestaan Vietnamiin tammikuussa 1965. Tällä kertaa komennuksen oli määrä kestää vuosi.
Tällä kertaa Larry Thorne ei kuitenkaan palannut enää Vietnamista. Larry Thornen kopterista miehistöinen ei etsinnöstä huolimatta enää koskaan kuultu mitään ja koko tapahtuma säilyy suurena mysteerinä vuosikymmeniä. Pitää mennä aina vuoteen 1999, jolloin suomalais-amerikkalainen Joint Task Forcen 56. retkikunta lähti tutkimaan aluetta, johon ton kopterin oli arveltu pudonneen. Viidakon keskeltä löytyikin lopulta toi helikopterin onnettomuuspaikka. Lopulta helikopterin miehistö tunnistettiin DNA-testien ja hammaskarttojen avulla. Suomalainen sotasankari Lauri Törni saatettiin viimeiseen lepoonsa sotilaallisin kunnianosoituksin Arlingtonin hautausmaalla 26. päivä kesäkuuta 2003. Jos tykkäsit videosta, niin heitä sille peukku ja harkitse kanavan tilaamista. Keskustelu Törnistä jatkuu kommenteissa. Me nähdään taas uuden ja totta kai mielenkiintoisen videon parissa. Se on moi!